Hyvää päivää Inderes-TVn katsojat. Meillä on tänään täällä haastattelussa Q3-tuloksessa julkaisseen Noho-partnersin toimitusjohtaja Aku Wikström. Aku, tänään saatiin tosiaan Q3-numerot. Nehän oli jo ennakkoon pääpiirteissä tiedossa ja nyt tuli niin kuin, kaikki numerot oli mustia. Musta ei ollut enää punaisilla numeroilla, mutta haluaisitko tiiviisti käydä niin kuin Q3-highlightit tässä läpi? Joo, ja ensin niin onnittelut Inderesille tietysti listautumisesta ja tervetuloa klubiin. Q3 oli ensimmäinen kerta nyt 7 kvartteria, kun kaikki luvut oli mustia. Ja sehän on huojentava asia, koska siitä me nähdään, että tämä kriisi alkaa olla takana ja päästään niin kuin tukevalle maaperälle. Ja nyt siis myös kassavirran lisäksi, joka on ollut 5 kuukautta putkeen positiivinen liiketoiminnan tuottama kassavirta, niin nyt myös sitten EBIT oli jo hyvin lähellä sitä niin kuin normaalitasoa, vaikka liikevaihdosta puuttuu vielä 30%. Eli se antaa kyllä vahvistusta edelleenkin sille, että tämä meidän liiketoimintamalli on nyt trimmattu, on paremmassa kunnossa kuin ennen koronaa, sekä portfoliotoimintatavat, joten kun päästään sitten normaaliin volyymiin, niin me ollaan hyvällä matkalla kohti sitä 10% EBIT-tavoitetta sitä 2023. Se, mitä tältä kvartterilta voi nostaa esiin, niin me ollaan aikaisemmin pyöritty 2 sylinterillä 4:stä, eli ruokaravintolat ja fast casual on vetänyt suhteellisen normaalisti. Nyt me saatiin viihde, eli yökerhot mukaan peliin, ja sitten varsinkin kansainvälinen liiketoiminta starttasi todella vahvasti sekä Norjassa että Tanskassa. Ja sitten nostetaan vielä erikseen tämä Tanska, jossa meillä on ollut, niin kuin ollaan paljon puhuttu, niin vaikeuksia, niin ollaan saatu nyt toukokuusta asti positiivisia lukuja sieltä, ja se näyttää tällä hetkellä hyvältä, ja näkymät Q4:lle on hyviä, että päästään sitten ensi vuonna kertomaan myös mustia EBIT-lukuja meidän KV-liiketoiminnasta. Et sinänsä on tyytyväinen. Ja sitten Easyä ollaan kevennetty suunnitelman mukaan. Ja vaikka ollaan kevennetty, niin edelleen me omistus on noin 40 miljoonaa euroa, koska Easyn oma performanssi ja markkina-arvo on kehittynyt matkan varrella. Ja näillä omalla kassavirralla Easy-myymisellä niin ollaan hyvällä matkalla sitten niitä velkaisuustavoitteita, joita ollaan itsellemme asetettu. Ja ollaan vähän jopa etuajassa lyhennetty meidän lainaa. Eli all in all, niin hyvä kvartteri ja sitten näkymät loppuvuodelle on myös hyvät, niin tällaista tunnetta en ole päässyt 2 vuoteen kokemaan, niin vähän pitää olla kuitenkin huolestunut aina ja varuillaan, että tietty herkkyys tuohon markkinaan säilyy ja jos tilanteet muuttuu, niin ollaan valmiina sitten reagoimaan nopeasti. Just näin. Voitaisiin tuosta markkinasta vähän puhua tarkemmin. Tosiaan asiakaskysyntä on tässä lähtenyt Suomessakin viime viikkoina ja kuukausina elpymään, kun rajoituksia on lievennetty ja toimintaympäristö menee hiljalleen kohti sitä normaalia, niin minkälaiseen ravintolamarkkinaan me tullaan, miten te näette tämä? Joo, me tullaan kovan kysynnän markkinaan, että se me nähdään, että sekä patoutunut kysyntä että sitten kuluttajien oma talous ja kuluttajaluottamusindeksit on kaikki korkealle. Ihmiset käyttää tällä hetkellä ravintolapalveluihin todella paljon rahaa. Se näkyy sekä asiakasmäärissä että keskiostoksen nousussa. Eli ollaan tämmöisen kuumaan markkinaan palaamassa. Ja se, mikä koneisto tässä vielä ehkä pyörii vajaateholla, on meidän yritysmyynti. Ja nyt me näyttäisi siltä näiden varaustilanteiden mukaan, että me saadaan yritysmarkkinan mukaan marras-joulukuussa. Eli saadaan sitä kautta sitten hyvä joulumyynti myös aikaiseksi. Paljon puhutaan siitä, että mitä muutoksia korona on tuonut, niin yhden itsestäänselvän muutoksen se on tuonut, että ihmiset syö enemmän ravintolaruokaa kotona. Ja siellä on tämä kotimarkkinan kasvu, joka näkyy meillä Hankosuusessa Friends & Burgerissa, niin se on tuonut sinne yhden lisäkasvumahdollisuuden. Ja meidän pitää huolta siitä, että ravintolassa syöminen pysyy edelleenkin kiinnostavana asiakkaille, että se ei korvaa sitä myyntiä, vaan se tulee sen lisäksi. Sitten jos puhutaan taseesta, niin kuin ollaan tässä koronapandemian aikana, niin joka kvartteri yhteydessä puhuttu, niin tosiaan nettorahoitusvelat oli tuossa syyskuun lopussa noin 159 miljoonaa euroa. Se taso oli yllättävän korkea ainakin meidän odotuksiin nähden, kun huomioitte, että kuitenkin vahva rahaviran tuossa 3/4, niin voisitko avata vähän, että mitä tässä oli taustalla? Siinä on varmaan kaksi tekijää, mitkä on hyvä huomioida. Meidän rahoituskulut, jotka tulee normalisoitumaan sitten ensi vuoden puolella, ja sitten me ollaan haluttu myös investoida. Eli me tehtiin yli 2 miljoonan euron investointeja uusiin kohteisiin Q3:lla, koska me nähtiin, että me saadaan niissä hyvä tuotto takaisin jo tässä Q4:n korkeassa sesongissa. Esimerkiksi nyt tämä ravintola Davai Davai, missä ollaan tänään, Haukilahden Helmi, Sherry, Espalla oleva hyvä ravintola, joka on heti lähtenyt tekemään positiivista käyttökatetta. Ja isompana tietysti tämä Tampereen Kansiareena, yli 1 miljoona euroa investointi sinne, jossa ollaan sitten valmiudessa 22 ravintolalla joulukuussa heti tuottamaan sille investoinnille niin kuin
takuuta, että se myös kertoo siitä, että me halutaan pitää tämä tasapainossa niin, että tiettyjä asioita voidaan tehdä, joilla on hyvät niin kuin ROIT nopeallakin aikataululla. Sitten jos vielä tarkemmin käydään noita numeroita läpi, niin vähemmistön tulososuus oli tuossa kolmannen neljäksellä melko iso konsernin tuloksesta, lähes puolet meni vähemmistölle. Tämä on toki totta kai pienten lukujen matematiikkaa, mutta siis analyytikolle varsin vaikea rivi ennustettava, niin voisitko avata, että minkä takia tuo vähemmistön tulososuus oli noin iso, että oliko se jotain poikkeuksellista taustalla? Ensin, jos katsotaan sitä kontekstia, niin meidän yhtiön koko liikeideahan perustuu tämmöiseen osakasmalliin, eli yhtiön nimikin on Noho Partners, ja se perustuu ajattelu siihen, että olemalla joissain liiketoiminnoissa 80% omistuksella, niin se on arvokkaampi meidän osakkeenomistajilla, kun omistettaisiin se 100%. Esimerkkinä otetaan nyt vaikka Savoy, jossa meillä on 80% omistus ja sitten Financier Groupilla 20% omistus, mutta tämä nelikko, joka sitä Financier Groupia Savoyta vie eteenpäin, niin osaa sen liiketoiminnan ytimen paremmin kuin jos me se tehtäisiin. Ja siitä nyt meillä on ihan selkeä niin kuin todistusaineisto, kuinka paljon se tuottaa lisäarvoa, se 80% omistus enemmän kuin 100%. Tämä on niin kuin se, mikä on aina tärkeä, kun ymmärretään, että me ei olla ketjumaisesti toimiva ravintola. Ja tätähän malleja me viedään myös ulkomaille. Mutta sitten Q3:lla siinä on kaksi tällaista ehkä kertaluontoista asiaa, jotka on hyvä huomioida tuossa pienten lukujen matikassa, on se, että ensinnäkin se miksi ei ole tällä hetkellä edustava. Eli nämä meidän 100% omistavat yhtiöt, yökerhot, tilausravintolat, ne on ollut käytännössä kiinni siinä aikakautena, yökerhot loppupuolella saatu auki, ja sitten ruokaravintoloit, joissa me käytetään tätä osakasmallia, niin ne on vetänyt hyvin, että se miksi ei ole niin kuin edustava. Ja sitten toinen asia, me tehtiin tällä katsauskaudella kahden vanhan osakkuusyhtiön osakkeet ostettiin takaisin emolle, eli sekä Skohan että Pihkayhtiöt, jotka on tappiollisia yhtiöitä, niin ne me lunastettiin ne osakkeet, ja tämä matikka niin kuin heilauttaa sitä. Mutta varmasti jatkossa, kun saadaan myös meidän oma 100% omistama niin sanottu ketjuutuva liiketoiminta toimimaan, niin toi efekti heikkenee. Sitten jos mennään loppuvuoden näkymiin, annetta ohjeistuksen tuossa raportin yhteydessä Q4, ja annetta samalla noin lokakuun liikevaihto- ja kassavirtatiedot, ja kerrotte sen lisäksi sitten, että marras-joulukuulta odotatte liikevaihto on molempina kuukausina yli 23 miljoonaa euroa, taisi olla tarkka sanamuoto, mitä käytte raportissa. Pitääkö ajatella tietyllä tavalla niin, että tuo 23 miljoonaa euroa on tietty minimitaso ja se heijastelee niin kuin kohtuullista pikkujoulukautta, vai miten te itse omissa papereissa ottaa tuohon? Niin kuin? Joo, mä en käyttäisi minimitasosana, mä käyttäisin OK-tasoa, koska me ollaan sanottu, se on sen 2019 tasolla ja 2019 ei ollut huippuvuosi, jos mennään ajasta, joka muistaa vielä Q4:sta, niin se meidän jouluku ei silloin onnistunut täydellisesti. Et se on niin kuin hyvä taso ja jos kaikki menee niin kuin kohdalle, niin me päästään siitä yli, mutta tietysti näissä pitää huomioida, että maasto on vielä vähän elää ja rajoituksia tulee lisää, miten kaikki tämä vaikuttaa peliin, niin sen suhteen pitää olla niin kuin tuntosarvet pystyssä. Mutta iso asia, mistä mä puhuin, kannattaa katsoa se ohjeistuksen osuus siitä osavuosikatsauksen videolta, siinä mä avaan sitä aika paljonkin, niin viikonloppujen määrä on aika ratkaiseva, koska tällä hetkellä perjantai-lauantai edustaa 55% meidän liikevaihdosta siltä kyseiseltä viikolta, ja joulukuussa on 3 viikonloppua, marraskuussa on 1 viikonloppu vähemmän kuin 2019, kun taas lokakuussa oli 5 viikonloppua. Et niiden merkitys, niin kannattaa katsoa sitä koko kvartteria, mutta varmaan jos kysymys oli, että onko se niin kuin minimitaso, niin mä sanoisin, että se on niin kuin hyvä taso, mutta ei vielä erinomainen. Just näin. Voitaisiin noista rajoituksista tästä koronatilanteesta loppuun sitten muutama sana vaihtaa. Tanskassa on ollut merkkejä siitä, että koronatilanne on mennyt heikompaan suuntaan ja siellä mahdollisesti olisi uusia rajoituksia tulossa. Kuinka huolissaan te olette noista mahdollista Tanskan rajoituksista ja sitten kun tietää, mitä tässä koronakriisin aikana on käynyt, eli Suomi on seuraillut rajoituksessa sitten niin kuin Tanskaa tietyllä pari kuukauden viiveellä, niin miten te olette varautuneet siihen, että mahdollisesti sitten myös Suomessa koronatilanne heikentyisi ja tulisi uusia rajoitustoimia? No, korona-aikana varmaan yhden asian oppinut, että mä oon koko ajan huolissaan jostain, mutta tästä asiasta niin olenko enemmän huolissaan kuin jostain muusta, niin en, koska
Tanskassa meillä on 6 kuukauden kokemus siitä koronapassin käytöstä. Niin siellä kuluttajat oppi käyttämään sitä kesällä ja nyt ne palaa siihen rytmiin ja silloin se ei vaikuttanut meidän liikevaihtoon leikkaavasti. Eli se ei vaikuta siihen. Niin kun se ei vaikuta kuluttajan käyttäytymiseen ja tuolta tämmöistä pelkokerrointa, niin se on suhteellisen niin kuin business as usual. Ja sitten Suomessa, niin meillä on 250 ravintolaa siis konsernissa ja näistä Suomessa 200, joista meillä on 5 tämä koronapassi ollut käytössä. Ja näissä 5 ravintolassa, niin 4 liikevaihto on ollut ihan normaali tasolla, vaikka me ollaan käytetty passia. Ja tästä niin kuin kokemuksesta johtuen niin kauan, kun Suomessa pysytään mallissa, että rajoituksia tulee lisää, se on selvää, että niitä tulee, niin kauan kuin koronapassilla pystytään välttämään, niin se ei vaikuta meidän liiketoimintaan. Et siinä vaiheessa, jos tästä syntyy iso kuluttajahysteria ja pelko median kautta, niin se saattaa syödä sitä jonkin verran, mutta tätä ei ole tänä vuonna ollut havaittavissa ollenkaan niin kuin kysynnässä. Viimeisenä bonuskysymyksenä voitaisiin tuosta työntekijämarkkinasta puhua. Paljon ollut otsikossa sitä, että ravintola-alalla työntekijät on lähtenyt pois alalta muihin hommiin. Kuinka se on teihin vaikuttanut ja kuinka vaikeita on käsipareja löytää tuonne töihin? Nyt tullaan tietysti vuoden kovimpaan sesonkiin, jolloin kysyntä on kovaa ja me tarvitaan normaalivuonnakin enemmän ihmisiä kuin peruskuukausina, että varmasti meillä tulee olemaan tiukat paikat loppuvuonna henkilöstön osalta, mutta niin kuin mä kävin tuossa esityksessä läpi, niin me tehtiin henkilöstötyytyväisyyskysely, niin 86% ihmisistä on tyytyväisiä, melko tyytyväisiä tai erittäin tyytyväisiä Nohon työnantajana. Ja se luku on itse asiassa kasvanut ennen koronaa. Et sinällään meidän tämän hetken ilmapiiri on varsin hyvä. Ja 5% on meillä vaihtuvuus ollut nyt työntekijöistä. Tämä ei ole niin paha asetelma kuin ehkä mediasta saa kiinni. Mut se ei niin kuin poista sitä asiaa, että meidän pitää löytää, tuossa puhuin pitkään osarissa just siitä, että meidän pitää löytää niin kuin keinoja nostaa meidän ihmisten palkkoja. Se on itsestäänselvä asia. Ja jos ei me siinä niin kuin onnistuta, niin silloin me tullaan pitkällä juoksulla häviämään muille aloille työntekijöitä. Mutta nämä on ne asiat, ihmisten kohtelu, johtaminen, kulttuuri ja sitten palkka. Palkkaus pitää olla kilpailukykyisessä. Näiden asioiden kanssa pitää tehdä töitä, mutta se ei ole nyt mikään kertaluontoinen, se on jatkuvaa tällä alalla. Just näin. Kiitoksia Aku haastattelusta ja tsemppiä näille vuoden viimeiselle viikolle ja palataan sitten asiaan tuossa tilinpäätöksen yhteydessä. Kiitos paljon. Kiitos.